Kaikki elävä kuolee kerran. Kukat kuolevat, eläimet kuolevat ja ihmiset kuolevat. Lintukin haudataan. Melkein samalla tavalla kuin mummon hautajaisissa kirkossa. Kun kirkon kellot soivat, mummon sukulaiset ja ystävät tulivat kirkkoon. Emme nähneet mummoa, mutta tiesimme, että hän oli arkussa. Siinä luki hänen nimensä. Lauloimme virsiä ja soitimme mummon lempimusiikkia. Mummo tykkäsi jatsista. Pappi piti puheen ja kertoi mummosta. Toiset olivat hyvin surullisia. Toiset muistelivat, mitä kivaa mummon kanssa oli tehty. Pappi laittoi arkulle multaa 3 kertaa. Sitten kaikki saivat jättää jäähyväiset ja tuoda kukan. Mummo tykkäsi kukista. Hautajaisissa sanotaan näkemiin sille, joka on elänyt maan päällä. Ihminen on poissa, mutta me tapaamme kerran Jumalan luona taivaassa. Hautausmaalla voi sytyttää kynttilän ja muistella niitä, jotka eivät enää elä maan päällä.